on ilo asua Suomessa. Tytti Tuppuraisen luvatussa maassa. Sanna Marin Ohisalo. Marssikaa kaikki. Rajoja ei Iiris Suomella. Rajoja ei laiteta kiinni missään tilanteessa. Huom, ei missään tilanteessa. Aika sairasta ajattelua, mutta olen menossa juuri tankkaamaan tätä kalleinta mahdollista polttoainetta. Toivottavasti Putin järjestäisi meille joskus vähän halvempaa polttoainetta. Sitä minä toivon. Mutta EUhan on nyt sitä mieltä, että maksakaa kurjat, maksakaa. Kurjistukaa, köyhtykää koko Suomen kansa. On rikkaus saada tänne muita kulttuureja. Ja niitähän sitten tässä rikastetaan. Voi Jeesus sentään, että touhuu täällä Suomessa. On ilo mennä tankkaamaan kallista ainetta ja maksaa vielä siitä käyttövoimavero. Oikein mukavaa ja miellyttävää. Minä kun en oikein nyt tiedä tätä hommaa, että mitä ihmettä tässä kehittelisi. Toivottavasti Suomen kansalaiset keksii, mitä ne kehittelee. Mutta tällaisessa taloustilanteessa ja tilanteessa, että kaikkien pitää nyt tinkiä, niin ei muuta kuin vähän maailmalle lapataan vähän enemmän rahaa. Eikö oo oikeesti? Mitä mieltä te ootte meidän päättäjistä? Minne se joutas se porukka kokonaan? En tiedä. Kyllä tää niinku... Suomea ollaan oltu ajamassa 90-luvulta. Se alkoi muuten sieltä Esko Ahon touhuista jo tää touhu. Esko Aho tietää, mikä tää agendan nimi on. Se on tän homman aloittanut, ellei oikeesti jo Mauno Koivista. Mutta ja tätä samaa agendaa on sitten jatkettu. Se on ihan sama, onko siellä kokoomus, demarit tai keskusta tai ketä vaan. Sama agenda vaan jatkuu ja jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Sitten taas tankkaamaan tänne. Täällä on muuten joku muukin tankannut vitosella. Tällaiseen köyhyyteen teidät oikeasti ihmiset ajetaan. Siinä on ne vitosella tankattu, niin kuin näette. Siinä on jonkun köyhän pitänyt päästä liikkumaan, kenties lapsille ruokaa ja näin. Tytti Tuppurainen sanoo, että mä otan kympillä, mä otan vähän reilu. Miksi tää on keskeytetty? Mikä tällä nyt on? Koitetaan uudestaan. Kokeillaan uudestaan tästä näin. Kymppiä. Ja. Sitten lähdetään menemään. Noin. Mitä siellä tapahtuu? Sitten tossa olisi toi halvempi letku, toi punainen letku. Otetaan nyt toistaiseksi tosta letkusta vielä. Jossain kohtaa muuten otetaan tosta punaisesta letkusta. Se kuulemma on ihan samaa kamaa. Se on kuulemma samaa kamaa, mutta ei se mitään halpaa toi punainen kauppu ajattelee, että ihan sikahintastahan se on. Sikahintastahan se on. Sieltä tulee noin paljon. Oikein hymyssä sun mukava maksaa sitä 200 euron dieselveroa taas 3 kuukaudelle. Oikein niinku sellainen mieltä piristävä juttu. Ja kaikki nämä jutut, mitä nämä suunnittelee täällä niinku ammattidiiseleitä sun muita. Ei sillä niinku mitään. Noin paljon nousi muuten viisari näyttää.
merkitystä tavalliselle ihmiselle. Tavallinen ihminen ei mitenkään päin siitä hyödy. Kukaan ei hyödy mitään. Ja sitten muuten tämmönen hauska, mielenkiintoinen tämmönen niinku huomio, että täällä perustellaan koko aika, täällä pitää tehdä sitä ja tätä ja pitää uudistaa ja pitää olla energiaystävällisempiä näitä kaikkia juttuja. Ja toisaalta ihan hyvä, että näinhän se on. Esimerkiksi TV-välitystekniikka verrattuna analogisiin, niin niiden sähkön kulutus ja niiden kaikki huoltohinnat ja sun muut tollaset on huomattavasti halvempia kuin analogisella tekniikalla. LP-levystä siirryttiin esimerkiksi CD-levyihin joskus aikonaan ja niitten valmistaminen, materiaalikulut sun muut on paljon pienempiä kuin perinteisellä LP-levyllä. Erilaisten tuotteiden valmistaminen on koko aika halventunut. Niin mitä tapahtuu niille tuotteiden hinnoille? Ne nousee koko aika. Raakaöljyn hinta kun nousee, niin pumppuhinta nousee yhdessä yössä. Mutta kun raakaöljyn hinta laskee, niin ei se polttoaineen hinta siellä laske. Että kyllä täällä sellainen välistävetäjien armeija oikeasti on, että te ette oikein ihmiset tiedäkään. Sitten just tätä tällaista huijausta teille hoidetaan, että teillä pitää olla... No joo, siis nykyään pitää olla pesukone. Mä just tossa yksi päivä mietiskelin tällaista juttua, että mulla on mä muistan lapsenani, mä kävin hakemassa vettä. Mä otin sanko mukaan, ja se laskettiin se sanko kaivossa olevalla sangolla laskettiin ja sitten 70 nopeudeksi, ei yhtään enempää, ettei me polttoainetta liikaa. Ja ei tää osaa mennä tää näin. Ja haettiin sitä vettä sieltä kaivosta, ei tarvittu sähköä. Sitten kun piti saada ruoka valmiiksi kattilalle, niin lyötiin pari koivuhalkoa sinne porimmatin pesää ja odoteltiin, että se siinä lämpenee, eikä siihen mennyt kovin pitkää aikaa, kun se lämpeni, että olisiko mennyt tuommoinen 5 minuuttia allekin, se alkoi se vesi ajolleen jo niin kuumaa siinä, että ei mitään hätää, sai hyvin hommat hoidettua. Sitten kuuma vesipata, mä oon asunut itse asiassa 90-luvun sellaisessa talossa, missä oli pesumahdollisuutena ainoastaan sauna ja kylmä vesi ja vesipata. Ja sossu maksoi silloin puita, koivuhalkoja X määrän, että pääs pesulle. Jotenkin se oli parempaa elämää kuin tuollainen, että käännät jostain nappulasta. Ei se nyt oikeesti mikään iso homma, mutta eiköhän senkin ole kieltämässä. Se on kuulemma vaarallista ja kasvihuoneilmiö iskee oikeesti kun lämmität saunan puilla, että sähän oot ympäristörikollinen siinä kohtaa, kun sä lämmittelet sillä koivuhalolla sitä puuta ja tätä rataa. En tiedä, kyllä tää maailma on menossa ihan mullinmallinen. Ei tää kyllä hyvältä näytä, tällainen touhu, mikä täällä on.
70 on vauhti. Ajakaa ihmiset 70. Ilmeisesti noin kun ajelee tuolla kovempaa, niin niillä on liikaa rahaa. Ne maksaa kauheita summia, mutta kyllä se on nyt se 70. Muuten, oliko se IAEA vai mikä ihme täällä ehdotti, että nopeuksien tiputtamista? Mähän olen ehdottanut nopeuksien tiputtamista jo oikeasti 15 vuotta sitten, kun vaan tietäisi. Mullahan on siis kaikki nämä vanhat, tai siis suurin osa, voi sieltä jotain yksittäisiä videoita puuttua. Kuten esimerkiksi Matti Nykäsen vapautuminen Kylmäkosken vankilasta, mä oon sen kuvannut. Mutta mä en ole nyt toistaiseksi syystä taikka toisesta löytänyt sitä videota. Ja mä pidän suurena ihmeenä, jos ei se jossain CD-levyillä olisi, mutta tää elämä nyt vaan on tällaista, että ihan aina kaikki ei tiedä. Nää pitäisi jotenkin saada siirrettyä kaikki koneelle, kaikki levyt ja sillä sitten mentäis eteenpäin. Saa nähdä nyt sitten, saako sitä levytilaa niin paljon, että pystyy semmoisen kunnollisen backupin tekemään. Ne on kohta 20 vuotta vanhoja, ei ne nyt vielä ole, mutta 15-20 vuotta vanhoja CD-levyjä, niin nekin alkaa happanemaan, ei nekään ikuisesti säily. Nimittäin ne CD-levyt, niitäkin tarvitsisi ruveta kopioimaan, tosin siellä on kyllä aika paljon taukkaa, mutta vois kai niitäkin siirrellä. En tiedä, kyllä tää niinku sellaista touhua oikeesti on. Tuntuu olevan ihmisillä liikaa rahaa, siinäkin mennään tollasella ökymersulla, tosin en mä tollasesta kyllä kateellinen ole. On se hyvä auto ajaa, mutta huoltokustannukset on sitten ihan jotain omaa luokkaansa. Ne on sitä ökyluokkaa. Miks toi jarrutti, onks täällä taas hirvi? Tässä on muutaman kerran muuten näkynyt hirviä. Muutaman kerran on näkynyt hirviä tässä kohtaa pomppimassa. Nyt ei näy. Nyt ei näy tällä kertaa. Ei tällä kertaa. Mut joo, tosissaan nämä meidän päättäjät tekee niinku ankeita aikoja ihan tahalla on. Nyt on pakko tehdä sitä tätä ja ne on itse mellastanut tässä tämän tilanteen tällaiseksi. Huom! Iiris Suomela, Ohisalo, Marin ja kaikki nämä vihreät. Siis vihreät, keskusta, SDP. On siellä kokoomuskin ollut hämmentävästi. Nämä kaikki puolueet ovat ajaneet tämän tilanteen tähän kaamospisteeseen. Heillä ei ole minkään valtakunnan näkemystä tulevasta. Toisaalta mä alan uskomaan, ei niillä ole haluakaan nähdä mitään. Heillä on joku oma agenda, rahat Eurooppaan ja eliitille. Se on se agenda, mikä tää on. Ja tätä pitäisi nyt kansalaisten kapinoida vastaan. Tätä pitäisi kansalaisten kapinoida oikeasti vastaan. Se on vaan oikeasti tälleen. Nyt pitäisi puhaltaa yhteen hiileen silleen, että kaikilla olisi hyvä olla, että tänne saataisiin työtä. Valtion pitäisi sitten ruveta järjestelemään kaikkia ruoanjakojuttuja. Siis niin kuin lähinnä niin kuin jotain myyntiketjua, mistä saisi halpaa ruokaa. Ilman, että siitä vedetään välistä. Tämä markkinatalous on ihan hyvä juttu, jos se toimii terveellä pohjalla, mutta jos se toimii tuollaisella sairaalla ja sairastuneella pohjalla, mitä se on nykyään toimimassa, niin sitä vastaan pitäisi oikeasti pistää kapuloita rattaisiin. Se on vaan kansalaiset oikeasti semmoinen juttu. Mä oon tätä teille toitottanut tässä oikeasti jo monta vuotta. Kymmeniä vuosia, varmaan parikymmentä vuotta, olen teille kailottanut tällaista asiaa. Ja työ ette sitä vieläkään ilmeisesti ymmärrä, mutta kohta kun Putin marssii tänne ja iskee se todellinen kurjuus. Tässä on jo iskenyt kurjuus muuten, kahvia ei ole saatu, murukahvia join tänään aamulla, kun ei muuta löytynyt.
sämpylöitä, tee se itse mallia on syöty ja näin, että tota, kyllä se vielä iskee teillekin päin näköä tää tilanne ja sitten te voitte ruveta miettimään, että missä tää maailma oikeasti makaa. Tää on todellakin aika hälyttävässä tilanteessa. Ja mitä tekee meidän päättäjät? Ei yhtään mitään.